Moikka kaikki! Me kuvataan tänään Sallan kanssa tallilta videopostausta ja ajattelin ottaa tähän alkuun pienen briefauksen, koska toivottiin maideita, mutta mä en tänään sitä tehnyt. Nimittäin mä oon vaan koko aamupäivän lukenut kotona, eikä siitä ihan hirveästi olisi mitään niin kuin kauheita kuvaamista, niin sen takia näin tällä kertaa. Tosiaan heräsin aamulla joskus vasta 11, koska mulla on vapaa päivä ja sitten sen jälkeen lähdin lukemaan, tai kaveri tuli tänne lukemaan meille ja luettiin sitten johonkin. Mä luin itse 5 asti ja nyt kello on vähän yli 5 ja lähden tästä sitten tallille. Monet on kysynyt, että voinko kuvata mun huoneen joskus. Se on aina niin sotkunen, että mä en kehtaa, mutta tässä se nyt on. Mä kuvaan itse asiassa tänään 60D:llä, että tässä on mun oma 7D ja sitten tämän 60D:n putki on tuossa myös. Tällä on helpompi kuvata, kun tää tarkentaa automaattisesti. No niin, nyt mä lähden tallille ja laitoin itse asiassa nämä mun Pariisista ostetut housut jalkaan, koska en oo käyttänyt niitä oikeastaan kuin kerran. Ja nyt siellä ei ole niin kylmä, että pystyn käyttämään ilman pitkiksiä. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä jotain mun hiuksille, kun ne on kasvanut tällä vähän pitkäksi. Ja siis viime kampaajakerta oli loppuvuodesta. Ja niistä leikattiin 15 senttiä. Siis ne oli silloin tällä lyhyet. Että tämän verran on kasvanut sillä lailla 4 kuussa. Ehkä. Niin ehkä pitäisi käydä. Mä haluaisin leikata long bobin, siis niin kuin pitkän polkkatukan. Eli johonkin tähän asti. Et sit lähtis niinku tämän verran pois. Katsotaan uskallanko. Mä harjoittelen tän liikuttelemista. Mulla on tosi hienoja videoita. Tässä on aina vaan zombien silmä. Sam, miksi sä teet tämän? Kaveri! Mikä toi oli? Harmi, kun mä en saanut sitä videolla. Mä en saanut mitään videolla. Nyt joku sanoo tästä matkaa hevosta. Joo. Hei, monta, että mä tuun huomenna. Mä tuun... Tosi hyvä kysymys. Haluatko kuvaa meidän lääkekaapissa? Totta kai haluan. Tuukko kuvaa täältä vaan. Kato. Mahtuuko tää kamera? Pääsitte katsomaan, miten paljon tuolla on lääkkeitä. Siitä on puolet jo varmaan kulunut, kun me ollaan viikko syötetty. Niin... No. Toikin menee roskiin. Sitä otetaan uusi kastrokaarti. No. Ismo halusi äsken kuvaa. Miten teille meni kisa? Siinä on Susanna. Ei vai? Varmasti. Mitäks teillä huone, Aada? No. Se oli ihan villi lauantai. Herra jästä, se oli ihan villi. Ihan villi. Joo. Me hypättiin, se oli ihan villi. Hyvä. Tää pussi on likana. Ei se stressaa nyt liikkuu. Ai heppa vai? Niin. Ei. Mielestäni, että se pitää olla ihan normiliikutuksia. Onko teidän lääkepussi likainen? On. Mä olen itkeä. Mä olen ihan heineen. Mennään pölli jostain kaupasta tähän hedelmäpusseihin. Joo, mennään. Pihakko, sinä haluaisit näitä lääkkeitä. En halua. Ja kauneuden. Nyt se on märkä. Se on likainen ja märkä. Mä en tiedä, oliko tää fiksu vettä. Se on nyt puhdas. Mä laitan sinne hepan lääkkeen. No totta kai se pitäisi olla puhdas. Toi ei ole pientä liiotteluarusteiden putsauksia. Joo, sanotaan se niinku kuvaajat ja hovipalvelijat ja yksin tää muovipussa. No, mutta jos tässä on yksi kuvaaja, niin sit tossa on sitten hovipalvelijat, joiden homma on tehdä tätä. Joo. Hyvä. Ja
koska noin. Näin toivotaan meille. Nyt alkaa tää operaatio, mitä mä rakastan. Noniin, mä haluan nähdä sen operaatio. Noin. Noin, nyt alkaa, tää on niinku yhden lääkkeen valmistaminen. Aino se sama kohta, niin sit aino niinku vuotaa. Mitä se on? Mitä se on? Enkä ole tässä saanut tätä. Mitä siihen tulee? Se on champi yksi lääke. Sito. Tässä on champin iltalääke. Sillä on epäluoli. Nyt se sylkee kaiken ulos. Ei enää. Sopu sillä, tää meni ihan hyvin. Niin, soitko sinä söpön lääkkeen? Hyvä kysymys. Aida kiipeilee heinäkasassa. Tämä on tärkeä video. Sitten tämä taas hävisi tarkennus. Minä? Jokuhan sanoo, jos sä HTN sanomustelee, että kun tallella käydään vaan siksi, että saadaan blogiin materiaalia. Totta kai. Se ei tykänny sun heinäverkosta. Ei, se ei tykänny. Mulla on nälkä, vaikka mä söin just. Pohjaton. Oli. Se sen tää osit noin. Onks niin? Joo. Mä en tiedä. Tämmönen määrä, niin onko se oikeesti jotain merkitystä, mutta... Toi on. Se on E-vitamiini. Aha. Sit laitetaan vähän shaittiin. Mitäs se sampille tekee? Siis kun öljy syöttää. Niin. Niin pitää antaa. Aha. Lisänä. Ei oo meillä vaan tämmöstä muistu. Onks hyvä? Nyt se maistuu. Mansikkatoffeelta. Oikeesti. Pelottavaa. Koulussa niin, koulussa ei käydä. Se on sitä opiskelua parhaimmillaan. Älä. Tämä työn tekeminen. Mäkin on töissä, nyt mä en ole ollut parin päivää. Tuntuu, kun olis luoma. No, hyvä jos niin vähästä. Mun pitäis skippaa tää ensi viikon. Se on ihan siisti. Ei, se on sepä. Ei oo. Vai mitä tarppi? Se on kyllä oikeesti kiiltää, niin kuin sanoit. Joo. Katsokaa mikä kiilto. Wow. Crap. Sieltä verran harjaa enää, no ihan silloin. Mä revin noin pois tosta. Leikkasin noinkin pois, nekin meni huonoksi. Nom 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 nom. Hepe auttaa meitä. Avulias. Mä näen myös kunnossa. Meidän suolet on mennyt. Oh, kolikon. Mä näen sellainen kuivu. Sä näytti äsken isäpöltä. Se on just sen näköinen. Et nyt viittis, kun mä yritän syödä. Niin, mulla olisi vähän niinku muutakin tekemistä. Noin. Tulipas kaunis. Hepekin mielestä, että olis kiva. Hepekin mielestä, se on ihan ruokaalis. Kenen kanssa, että olisiko kotiin? Ihana. Ei, mutta se on se levy, että on juntti.
kukaan nyt saa järkyttyä. Niin joo. Se kattoo tuolla, ei. Se on juntti ja sit se on myös toi pälli. Mutta ei sentään Nasu. Joo. Nasu ois ollut niin hyvä nimi. Niin ois. Nasu ois ollut niin loistava nimi. Miksi? Kyllä, nyt täällä on paljon todistusaineistoa tosta hirveästä eläinrääkkäyksestä. Ai niin. Monta taputusta jo tullut. Hyvä. Tota ei voi taputukseksi enää kutsua. Sitten silitellään. Näin kuuluu. Kiitos. Niin, näin silitetään ja kiitetään hevosta. Sulla. Mitä sä teet? Katsauks siitä videosta, sit se ei ottaa perä sille. Näin kiitämme hevosta oikeaoppisesti. Kyllä. Hei. Sä oot vähän trippanhevonen. Sä oot vähän yksinkertainen. No mutta haluaisin syötä. Sä oot vähän yksinkertainen. Onks sinun täällä? Yhdessä. Mm. Se on ihan kun sitä kiinnostais joku. Ei yhtään. Mitä haluu mitään? Hei. Mä voit saattaa yhden näistä sun taskuun. Noni. Tää on kumpi käsi. Kokeil ensin tuolta. Tää on kumpi käsi. Tietää, että siellä on yleensä. Oikein ylpeä tästä. Mitäs sit tiputtais? Sampi, mitä tämä on? Miksi sinä et syönyt sinun loilla? En mä mitään oo tehnyt. Voi nyt tulla hyvä biisi. Tiedätkö, mä voin kuvitella mikä sota tulee mun blogissa, kun mä laitan gramaanit tälle nytten. Mutta... Gramaanisota. Mä en tiedä, kuinka hyvin siitä nyt kuuluu. Mutta mä käytän aina ehkä kerran kuussa tai parissa gramaaneja. Eli en ole gramaaneja vastaan, jos niitä käytetään oikein. Jaana. Hä? Se oli oikein. Jos ette kuulu, niin se uusi, että turpa kiada. Hei. Sopii jo suu. Samp näyttää, miten gramaaneja pidetään oikeaoppisesti. Samp näyttää, miten gramaaneja pidetään oikeaoppisesti. Kyllä. Suussa. Let's go. Lähellä hevosta ikään kuin notkeassa kyydissä.
Ja sitten niitä ympyröitä joo vaan mukaan sitä myötä, kun se ravi rupeaa löytymään. Oikein, Sanna. Ja sitten pieni, niin kuin aivan sellainen niin pieni pidäte, Sanna, sitten pienet otteet ulko-ohjasta ja lateen astia. Ja jalat niin, jalat ympäri vaan. Näin, näin, paremmin. Ja nimenomaan, ole tässä. Jalat pysyy maali ympärillä koko ajan. Ja Sanna sitten toisaalta tarkkana niiden puolipidätteiden kanssa, ettei se yritä lähteä kovempaa siitä, että sä käytät sitä puolittavaksi tarkoitettu oikein. Se on silloin niin väärä vasta, silloin tulee pois. Ja sitten koetat Sanna taas säilyttää sama rytmi ravissa siinä kaarevalla uralla, koska sulla on tosi hyvä rytmi siellä tavio-uralla, Sanna. Näin. Ja jalat näin. Ja sitten otatte molemmat tähän laukkaa, vapailla uvilla. Painakosta rahaa. Oikein Sanna, katsotaan eteenpäin ja suusittele. Muuten siitä alapohkeesta tulee hutera. Ja sitten saat koko kyykkylää hutera siellä. Ja sitten vaan sopivasti pieni tauko. Eli sitten siinä polvet lonkat niitä, että se ei mene kovaksi sitten se oikealle. Että se ei niinku puske sinne oikealle päämaari oikealla päin edellä ja kaula mustalla. Ja sitten näette tekee ihan käymissä ensin. Katsotte taas edelleen hyvin eteenpäin, kun täällä on tätä väkeä sen verran paljon. Voitte olla niin vähän uran sisäpuolella jo alun perin pitkälti alussa. Ja sitten teette niitä pätkä pohkeenväistöä uralta, tai sieltä uranäjältä sisäänpäin vasemmalle eteenpäin uudestaan. Ja se pääty kannattaa käyttää siihen oikein Sanna. Voitte miettiä Sanna, että sillä oli mahdollisimman suora kaula. Vasemmasta ohjasta pienet pidätteet etujalat edellä, sit suoraan jo Sanna. Ja sit reipas käynti eteen, väistö niin kuin sinällään hyvä Sanna, että lähti helposti sivulle siitä kohkeesta, mutta käyntinä. Hyvä, ei tunne takapuoli Sanna Sakulas. Koska siinä on sen verran suuri ero kamulla, että toiseen suuntaan se ravista väistö oli helpompaa. Mä voin kyllä melkein sanoa, että kuvitellaan, että näin pääsee ei ole. Ja nyt niin paljon panosta siihen, että sä saat sitä sun asentoa säilyy siinä väistö. Okei, nyt se jäi ehkä vähän lähelle tätä päätyä. Sä et ihan mahtuvaa ottaa. Se on niin, kun ne tietää tavallaan, että se kääntyminen on tulossa, niin niitä on vaikea saada tästä. Eli sit vaan, jos suinkin mahtuu Sanna, niin seuraava kerran koetaan aloittaa vähän aikaa. Ja maali sitten taas kerran vielä niin, että saa tehtyä ilman, että tarvii väistää jotain. Joo. Sille käy tietysti keskiviikko kello 7. Todellakaan ei ole tilaa keskiviikkona. Varsinkin jos käy niin, että täällä on joku, joka poistuu, niin sitten keskeisen tunnin, niin sitten se voi olla kyllä vähän kasvaa. Siinä mielessä ehkä sitten, oletteko sopinut jotain päiviä? Muistuu vähän mieltä. Se oli hyvä, me oltiin kerran maastossa yhden settiksen kanssa, ministeriksen kanssa, sit se pukitti. Se oli edes, mutta Sampi piti nostaa 50 päätä. Just sinne, tosi vaikuttavaa. Meillä on jostain, vaikka tulee mulle. Minna, äkkiä ne kohdalla. Jaa, pitäisikö tästä? Kato, on heti paljon rahaa.
mutta niin minun mikä. Sä olit siinä. Champi näki ruokakäyntiin. Missä loput ruuataan? En ottanut itse. Ruokakärry. No jo tulee blogimateriaali. Kato tätä. Tässä on tämä tärkein blogimateriaali. Niin. Se kattoo vaan. Mä olin piilossa. Voin mennä auttaa. Et sä saa sieltä mitään. Tää pois nyt siitä. Niin se on ihan erilainen kuin tää ulkotukielki. Tänään kun saa vetää perässä kaksinkertaisesti. Sitä ei kiinnostanut niin kuin olisi. Nyt pysähtyy aina vähän aikaa miettimään, piirtelee maailman menossa. Se on vähän hidasta. Niin kuin tuossa tuolla on pitkän matkan tuossa tarvitsen, että on hidasta. Joo, se kattelee vähän. Mihin mä menen? Missä mä oon? Onko mä chanssi? Mitä porkkanat? Oi, mä voin laittaa sille. Laita se tohon, niin mä oon tässä myöhemmin sinussa. Ai siis sinne, se ei ole tästä Mä otan 2 tunnin elokuva Aadan varusteiden putsauksesta. Se tarvitaan alkutekstiä, lopputekstiä, monta näyttelijää ja sit selostaja. Ei! No kun sun kestää oikeesti varmaan tunti tuossa hommassa, sit se on aika hyvä elokuva tehty. Pidennetään 1,5 tuntia vielä. Niin siis me ollaan suunniteltu, että me otetaan kesällä semmonen video. Et me kuvataan niinku joku seuraamaan koko ajan, että kuvaa ihan kaiken mitä mä teen satallille. Yes. Sitten me vedetään sinne ihan sillä niinku yli kaikki semmoset ihan niinku vitsillä koko juttu. Sitten kuvataan semmonen pien elokuva tai lyhyt elokuva, kun mulla on just tää varusteiden putsausongelma. Kun on AA-kerveys alkoholisti. Joo. Käy, niin sitten me mennään tuonne tallitupaan, pidetään sinne kokous. Kun se alkoholisti ja se tapaaminen alkaa sieltä, että se tulee. Sitten se on sellainen, että tässä meillä on nyt uusi tällainen osallistuja, että sanokaa hei Aadalle. Sitten kaikki vaan hei Aada. Sitten me vedetään toi sellainen, että mulla on niinku varusteputsausongelma, niin sama juttu. No niin. Mahtavaa. Nyt vaan mennä. Champi, täältä saat. Porkkana. Onpa sulla puhdas turpa, heippa. Hei hei. Hyvää yötä. Sen silmä on mustassa. Mitä? Lisää mörkkänää. Heippa. No niin, nyt on tän videopostauksen loppu. Loppupuheen aika. Onpa virallista. Me ei kuvattu tosta tallisia hirveästi enää loppuun, koska siinä ei ollut oikeastaan mitään. Mä putsisin vaan kamat ja se olikin sitten siinä ja nyt mä lähden kotiin, yritän saada tän tänään illalla tehtyä, vielä kello on 9 vähän yli ja jos mä saan tän valmiiksi, mä laitan tän latautuu YouTubeen, niin saatte sit heti huomenna tän kattoo, tai siis jos te nyt katsotte tätä, niin sitten tänään, mutta tota, saa nähdä, katsotaan miten mä jaksan. Ja super kiva, kun katsoitte tämän kokonaan ja Salla oli ihana, kun se jakso kuvataan ja kuunnella mun selityksiä koko ajan. Ei varmaan ihan heti ole tulossa seuraavaa tämmöistä niin kuin
videopostaustyyppistä, koska näitä on aika vaikea toteuttaa, varsinkin jos mä en saa ketään kuvaamaan ja sitten näiden editoiminen vie aika paljon aikaa ja muutenkin niin. Mutta katsellaan milloin seuraava sitten. Hei hei!